Tervetuloa Stalan verkkolanseeraustilaisuuteen. Tänään tulette näkemään uutuuksia designmaailman huipulta ja premium-tuotteiden ilotulitusta. Minä olen Anne Kanervo ja vastaan Stalalla markkinoinnista ja viestinnästä. Tänä vuonna juhlimme 50-vuotiasta Stala. Jo aivan alkutaipaleelta lähtien teräksen luja ammattitaito, laadukas työnjälki ja jatkuva kehittäminen on tunnistettu Stalalla arvokkaiksi. Sittemmin emme ole niistä tinkineet. Nykypäivän Stala on vahva ja globaali terästeknologian edelläkävijä ja kestävän muotoilun puolesta puhuja. Tämä vuosi on meille erityisen tärkeä. Ei ainoastaan siksi, että juhlimme puolivuosisataista taipalettamme teräksen parissa, mutta myös siksi, että meillä on ilo jakaa kehitysloikkiamme juuri teidän kanssanne. Yhden niistä näette tässä ympärilläni. Tämä on Stalaverse, Stalan virtuaalinen maailma, joka on tehty juuri sinua varten. Ennen kuin tutustumme Stalaverseen enemmän, mennään katsomaan Stalan puolivuosisataista tarinaa. Vau! Wow. Olipas siinä hieno tarina yrityksestämme. Minä olen Härkösen Pasi ja toimin Stalalla toimitusjohtajana. Tervetuloa myös minun puolestani mukaan. Kuten kuulitte, täytämme tänä vuonna 50 vuotta ja juhlistamme tätä tuomalla markkinoille korkealaatuisia ratkaisuja, jotka vahvistavat yrityksemme asemaa alansa design-toimijana. Toimien itse toisen sukupolven stalalaisena olen päässyt todistamaan omin silmin yrityksemme kehitystä ja kehittämään myös itseäni Stalan mukana. Näihin sanoihin varmasti moni muukin stalalainen voi yhtyä oman työuransa osalta. Stala on samalla perhe ja yritys, jossa asiakkaan ja loppukäyttäjien tarpeet ovat keskiössä. Olemme olleet erityisesti kodeissa arjen mahdollistajana monien vuosikymmenten ajan. Stala onkin ollut koko 50-vuotisen olemassaolonsa ajan innovatiivinen design-yritys, jonka tuotteet perustuvat käyttäjälähtöisyyteen. Menestyksemme perustuu korkeaan suomalaisen ammattitaitoon, toimivaan muotoiluun ja laadukkaisiin tuotteisiin. Kaiken toimintamme keskeisenä tavoitteena on ollut ja on jatkossakin tuottaa parhaat ratkaisut asiakkaillemme. Stalan erikoisalana on aina ollut ruostumattomien terästasojen, keittiöaltaiden ja postilaatikoiden suunnittelu ja valmistus. Pohjoismainen muotoilu on saavuttanut mainetta kaikkialla maailmassa, niin teollisuus kuin kotitaloustuotteissakin. Ja Stala on ollut mukana tässä kehityksessä. Kaunis ja toimiva muotoilu on kuulunut ja tulee jatkossakin kuulumaan Stalan tuotteiden tärkeimpiin ominaisuuksiin. Korostamme kestävän kehityksen tärkeyttä. Kestävän kehityksen huomioon ottaminen on yksi modernin yhteiskunnan megatrendeistä, jonka merkitys kasvaa jatkuvasti. Stala on sitoutunut edistämään henkilöstönsä hyvinvointia, käyttämään resursseja tehokkaasti, pienentämään toimintansa hiilijalanjälkeä sekä harjoittamaan eettistä ja vastuullista liiketoimintaa.
Olemme ylpeitä Stalan historiasta ja katsomme innostuneena tulevaisuuteen. Nojaamme myös seuraavalla puolivuosisadalla samoihin tukipilareihin, joilla olemme tuottaneet parhaimpia ratkaisuja asiakkaallemme tähänkin asti. Eli laatuun, korkeaan ammattitaitoon, muotoiluun ja teknologiaan. Tuomme nyt valikoimiimme innovatiivisia kestävän kehityksen mukaisia ratkaisuja. Odotan innolla, että pääsemme tänä vuonna jakamaan monia jännittäviä asioita nykyisten ja uusien kumppaneidemme kanssa. Tiesitkö muuten, mistä yrityksemme nimi Stala on peräisin? Se tulee sanaparista Stainless ja Lahti. Vuonna 2021 Lahti oli ensimmäinen suomalainen kaupunki, jolla oli kunnia olla Euroopan ympäristöpääkaupunki. Me olemme osa Lahtea ja sen historiaa, jopa nimeämme myöten. Seuraavaksi mennään Lahden tehtaallemme katsomaan ainutlaatuista suomalaista teknologiaa, joka on Stalan kehitystyön tulosta. Tervetuloa! Hei, olen Jari Peltonen. Vastuullani on maailmanluokan tiimini kanssa luoda vastuullisia ja toiminnallisia tuotteita Stalalle. Yhtä lailla kuin Lean-filosofia on toimintamme keskeisiä kulmakiviä aina Stalan perustamisesta lähtien ollut myös muotoiluajattelu. Erinomaisena esimerkkinä muotoiluajattelun hyödyntämisestä on mallistomme Stalatex-materiaali. Katsotaan, mistä lähtökohdista ensimmäinen Stalatex-mallisto oikein syntyi. This was all about creating warmth and comfort into homes. A curiosity towards a new technique created a spark for the design. The themes for the patterns stem from contrasts, geometry and associations within the environment, which can be acknowledged from the finished collection. Scene stands for a vision which has been realized into a personal and human collection. The images that served as an inspiration have been shaped into textures by the designer's hand. The starting point for the design work was to bring warmth and softness to stainless steel. Through the design, new technology was adopted and a new generation of stainless steel was created, first in the world. It was a great pleasure to start to create something completely new, because there was Stala's years of development work where to build on. During this close collaboration, I felt a strong trust and appreciation from Stala, which gave me the freedom to work creatively and drove inspiration. The aim of the collection was simplicity and the transfer of hand-drawn geometry to the surface of the stainless steel. The end result was a collection that brought stainless steel surfaces into a whole new era.
Stala-muotoilu tarkoittaa ennen kaikkea ympäristön, käyttäjän ja asiakkaan ymmärtämistä. Me uskomme vahvasti siihen, että käyttäjän tulee olla kaiken kehittämisen keskiössä. Eli tarpeet, käytettävyys, turvallisuus ja tietenkin myös estetiikka on meille erittäin tärkeitä näkökulmia kaikessa, mitä teemme. Lähestymiskulmamme haasteisiin on siis erittäin humaani. Teknologiakehitystä tietenkään unohtamatta. Tuotemuotoilussa pyrimme keskittymään yksityiskohtiin, joiden avulla kehitämme tuotteitamme entistä toimivammiksi. Jos minun pitäisi kuvailla Stala-muotoilua muutamalla sanalla, sanoisin innovatiivinen, toimiva, kaunis ja vastuullinen. Meidän toimintaamme kuvaa loistavasti skandinaavinen tarkkuus. Nyt tutustummekin uuteen tarkkaakin tarkempaan Stalatex-mallistoon, Grid by Matti Klenell. My name is Matti Klenell. I'm a designer based in Stockholm, Sweden. I work mainly with furniture design, but also quite a lot with lighting design, glass design, ceramics, textile, and now for the first time as a pattern designer. I decided to make patterns that instead of contradicting the stainless steel, the hardness of the stainless steel, would rather play along with it. What I think is so special with this project is the relation between the pattern making and the material and the materiality, to not lose the materiality of the stainless steel, but rather add one more quality or something that sort of lifts the materiality, to sort of bring it to a new dimension and put it in a new perspective. So the stainless steel material has always to me been a very valuable material to use and a very interesting material to use in an environment, because it has so many qualities within itself. You don't have to add coating, and it's durable and it's recyclable, etc. So my relation to the material has always been very warm, actually, and I'm very fond of the material. It has extremely many possibilities, and I think we are only in the start of a journey here in what you can do with the material. Muotoilussa kyse ei ole vain tuotteesta, emmekä keskity vain tuotteen ulkonäköön. Sen avulla vaikutetaan tuoterakenteisiin, valmistusmenetelmiin, materiaaleihin ja aina logistisiin ratkaisuihin saakka. Tavoitteenamme onkin ratkaista ongelmia ja tehdä meidän kaikkien arjesta helpompaa. Mutta muotoilu yksistään ei riitä. Yhdistettynä teknologiakehitykseen syntyy ainutlaatuisia innovaatioita. Asiakkaidemme ja sinunkin arkeesi. Erityisesti vastuullisuuden merkitys on muotoilussamme kasvanut. Sen vuoksi Stalatex syntyykin ympäristöystävällisellä laserteknologialla. Stalatex-materiaalin kehityksessä lähdimme liikkeelle markkinatutkimuksissa esiin tulleista haasteista. Naarmut, sormenjäljet ja erityisesti visuaalinen ulkonäkö ruostumattomassa teräksessä. Samalla kun tunnistettiin rosterin superominaisuudet, hygienisyys, kosteuden kesto ja pitkä elinkaari, teräksen tyyli koettiin hyvin rajaavaksi. Se näyttää aina ja lähes samalta. Suora toive markkinoilta olikin: tehkää sille teräkselle jotain. Sillä polulla olemme edelleen, ja loistavana esimerkkinä täysin uusi Stalatex-mallisto Trace by Gerrit Windgård. My name is Gerrit Windgård, and I'm an architect. And I was taught to do architecture prior to the computer age, so I use one tool. A pen, pencil, a brush, anything that I can manipulate with my hand. When I'm thinking about stainless steel, I always think about the stain
comes onto it, for the touch of hands, for the decay over time of many hands touching onto the surfaces. So I wanted to create some sort of trace of the stain, of the use, and sort of make the use and the stains into something poetic. When you use stainless steel in an interior, it will stay the same for hundreds of years. It's a very, very long living material. And then when you execute a pattern onto it, it really should be a pattern that is also very long lived. And then I'm very much fascinated by the microscopic world and also the macro world. And they seem to resemble each other in patterns of dots, the star sky, the patterns of neutrons and positrons and what you have in the atoms. And then we try to duplicate that with very random and very hand-felt patterns. And eventually, this is the end result that came out of that. By hand, exploring, tracing what's inside your mind when you think about the microscopic world, the macro world. Simple as that. Hei, minun nimi on Juhana Velling ja toimin Stalan myyntijohtajana. Olipa mahtava esitys, Jari ja kumppanit. Jari, kertoisitko vielä meille vähän lisää Stalatex-malliston taustoista? Tottahan toki. Stalatex-mallisto koostuu kolmen maailmanluokan suunnittelijan huippumallistosta, jotka täydentää hienosti toisiaan. Harri Koskisen Scene-mallisto, Matti Glenelin Grid-mallisto ja Gert Windgårdin Trace-mallisto. Kuten nähdään, mallistosta löytyy upeita erilaisia kuoseja. Juhana, mitä mieltä sinä olet uudesta mallistosta? Wow, kokonaisuus on aivan järjettömän upea. Mutta miltähän nämä kuosit näyttäisivät tässä keittiössä? Katsos Juhana tätä. Oho, pystyykö näitä kuoseja vaihtamaan noin helposti? Kyllä. Tämä on todella vaikuttavaa. Stalatex-kuoseja hyödyntämällä saadaan ruostumattomasta teräksestä moderni sisustusmateriaali. Nämä juuri nähdyt mallistot ovat saatavilla nyt Stalalta. Uudessa mallistossa yhdistyy hienosti kansainvälisen suunnittelun osaaminen sekä Stalan moderni teknologia. Uusi mallisto pitää sisällään 15 uutta kuosia, jotka ovat saatavissa niin terästasoihin, välitilalevyihin ja nyt myös kalusteoviin ja peitelevyihin. Kaiken kaikkiaan Stalatex-valikoima sisältää yhteensä 23 eri vaihtoehtoista kuvioitua pintaa. Nykyinen mallisto antaa yksityiskohtineen todella paljon mahdollisuuksia suunnitteluun ja eri tyylisuuntien toteutukseen, niin perinteisiin kuin moderneihin keittiötyyleihin. Kaikki Stalatex-kuosit löytyvät meidän verkkosivuilta, uudesta esitteestä sekä tietysti myös Stala Designer-suunnitteluohjelmasta. Stala Designer-suunnitteluohjelmalla kuosien suunnittelu on helppoa ja nopea. Ohjelma antaa lisäksi hinnan ja tilauskoodin. Stala terästasot ja välitilat saat nopealla toimitusajalla suoraan Lahden tehtaaltamme. Tuotteet valmistetaan kierrätetystä ruostumattomasta teräksestä uusiutuvaa tuulienergiaa käyttäen. Me Stalalla haluamme tuoda ruostumattoman teräksen uuteen aikaan ja olla mukana sinun keittiösuunnitelmassasi. Nyt olemme tutustuneet Stalatex-mallistoon, mutta meillä on paljon muitakin uutuuksia. Mennään katsomaan. Moi Anne ja Pasi! No moi Juhana! Katos minkälaisen luksusluokan keittiössä me oikein ollaan. No onpa todellakin. Nyt lanseeramme myös uuden Ultra Allas-sarjan. Tässä keittiössä näemme altaiden ehdotonta eliittiä edustavan altaan, joka on viimeistelty viimeisintäkin yksityiskohtaa myöten. Kuten näette, Allas-perhe edustaa modernia, minimalistista muotoilua ja viimeistelty design sopii hyvin kaikkiin keittiötyyleihin. Tässä on Premium Allas sinulle, joka haluat vain parasta. Ultra-mallistohan koostuu 7 eri Allas-mallista, jotka soveltuvat erityisesti kivitasoihin ja alta-asennukseen. Mallistossa korostuu helppohoitoisuus, hygienisyys ja ennen kaikkea käytettävyys. Matala, ohut välikannas luo altaaseen elegantin toiminnallisuuden, jonka moderni design vastaa vaativampaakin makuun.
Saumaton muotoilu miellyttää tarkkaa silmää ja tuo hygienisyyden osaksi elämää. Mistäs altaasta, Juhana, sinä pidät eniten? Itse pidän tästä 1,5-altaisesta mallista sen toiminnallisuuden vuoksi. Minusta on todella käytännöllistä, kun yhdessä paketissa tulee ikään kuin 2 allasta. Lisäksi tämä uusi matala välikannas näyttää todella hyvältä. Tänään näitte uusimpia tuulia design-maailman huipulta. Ja toivottavasti koitte jotain uutta ja ihmeellistä. Me uskomme yhdessä tekemiseen ja yhteistyöhön, sillä ihmiset ovat yhteisen menestyksemme takana. Myöskään Stalalla mikään ei tapahdu ilman mielettömän upea tiimiä. Käydäänpäs katsomassa, miltä tärkein voimavaramme oikein näyttää. Moi moi! Moi moi! Hei hei!